Kyllä, se on Mikko, joka toivottaa oikein hyvää uutta vuotta. Uusi vuosikymmen, uusi naama. Otetaan seuraava vuosikymmen vastaan ihan puhtaalta pöydältä, posket paljaana. Tää video on vähän lyhyehkö, mä en oo nimittäin yksinkertaisesti jaksanut kuvaa, koska mä oon joka aamu herännyt 3 töihin, paitsi tänä aamuna mä heräsin vasta 4, mikä oli ihan juhlaa. Mut siis Herran Jumala mä oon ollut poikki. Ottaa hieman aikaa totutella tähän uuteen rytmiin. Mä lopetan duunit aina joskus 9 aamulla ja koko loppupäivä menee semmosessa elämän ja välikuoleman välisessä rajatilassa. Ja sit takaraivossa takoo, että pitäis kuvaa. Eli ihan näppärään stressisolmuun mä oon taas saanut itteni väännettyä. Mut hitto tässä uudessa työrytmissä on totuttelemista. Ja pahinta on se, että mä en oo mitenkään kovin hyvä siinä duunissa. Ja mä huomaan, että se nakertaa. Ja se duuni on niin yksinkertaista kuin voi vaan olla. Hankalaa siinä on se, että se tapahtuu tosi aikaisin, ennen kuin aivot on päässyt kunnolla heräämään. Ja sit joutuu vielä työskentelemään aika paljon pimeässä. Viime videossa mä vähän näytinkin, että mitä se on. Ensin me lasketaan leivät leipomossa ja sit toimitetaan ne asiakkaiden oville. Meidän lupaus on, että leivät ois ovilla ennen aamu 8. Ja tuntuu, että mulla tulee ihan liian usein laskuvirheitä, tai mä katon väärää riviä tai saraketta taulukosta. Ja se jatkuva virheiden tekeminen syö miestä, koska mistään monimutkaisesta hommasta ei todellakaan ole kyse. Ja sit mulla on dilemma. Tää tuli mainittuukin pari videoa sitten, mutta taloudellisesti tää duuni ei oo mulle välttämätön. Mulla on vielä säästöä jäljellä, mutta mä haluan tehdä töitä, koska arkirytmi on hyväksi mielenterveydelle. Nyt kuitenkin tuntuu, että tää kyseinen duuni on mielelle jopa haitaksi. Eli herää kysymys, että miksi mä jatkan tän duunin tekemistä? No, mä uskon, että asiat paranee, kunhan mä totun tähän rytmiin vähän paremmin ja harjaannun siihen perushommaan. Mut on kyllä ollut aika syviä introspektion laaksoja siellä jossain aamun pikkutunneilla, aivan väärät patongit kainalossa ja sit on vaan, että voi Mut joo, toivottavasti ymmärrätte, että tämänkään videon tuotantoarvoihin en saanut ihan kovin paljon paukkuja, mutta tulihan nyt kerrottua kuulumisiin. Ja ne ongelmat, mitä mulla on ollut auton kanssa, mistä mä kerroin viime videolla, ne ei oo edennyt mihinkään suuntaan, koska tällä hetkellä mä tuun ihan hyvin toimeen niiden kanssa. Ja sit duunista vielä, että tänään oli hyvä päivä. Ei virheitä ja homma saatiin maaliin ajallaan. Ja nyt päivälläkin olo on ollut paljon pirteempi. Eli uusi vuosikymmen alkoi itse asiassa varsin hyvin. Oli sitä paitsi hauskaa, kun ajeli siellä 6 ja 7 aikaa kylillä ja jengi tuli vasta bailaamasta. Tai oli tulos vasta himaa, kun mä toin ne leivät niille ja sit paton kiis! Hyvää uutta vuotta, vitsi mitä jees! Mut joo, hei, hyvää uutta vuotta sinne. Mitä uusi vuosikymmen tuo tullessaan, se on mulle ihan täys mysteeri, mikä on siinä tietysti kaikkein parasta. Ja me nähdään taas keskiviikkona.